Tänään meillä on vieraana omassa kodissaan arkkitehti Juhani. Tämä on jopa hänen itse suunnittelema talo, eikö niin? Tuo Juhani on matkustanut myös aika paljon ulkomailla, niin siitä tulee varmasti mielenkiintoista keskusteltavaa tässä. Mutta joo, aloitetaanko vaikka, että miten susta tuli arkkitehti? No joo, mulla on oikeastaan ollut tällainen visuaalisuus on merkinnyt mulla aina paljon ja sitten tietyt luovat asiat. Tämä johtui siitä ehkä, että lapsena silloin 50-luvulla niin meillä ei ollut mitään kovin paljon valmiiksi rakennettua. Ei ollut leikkipaikkoja semmoisia. Keinut oli ehkä hiekkalaatikko, jotain tällaista, mutta kyllä niin kuin kaikki asiat me niin kuin keksittiin itse ja mä tykkäsin asiasta. Jotenkin se mulle oli luontevaa kehitellä kaikenlaisia juttuja ja sitten tähän liittyy tietysti kuvaamataiteet, josta totesin, että mulla on kykyä siihen ja sain kannustusta niin kuin piirtämiseen, maalaamiseen. Ja sitten koulussa esimerkiksi niin, pidin opettajan kanssa loppuvaiheessa jo nuoremmille koululaisille pidin jopa kuvaamataiden kerhoa. Okay, se oli niin kuin aika luontevaa. Mun vaari kyllä yritti mua saada tätä vähän niin kuin luopumaan aiheesta, että hän niin kuin yritti sitä, että kaupallinen koulutus ja sitten mä olisin voinut periä häneltä firmaa ja muuta, mutta mä sanoin aika tiukasti, että mä oon päättänyt, että musta tulee arkkitehti. Mä ehkä noin 16-vuotiaana päätin, että musta tulee arkkitehti. Joo. Muistanko mä oikein, että sä oot ollut töissä myös rakennustöissä, niin kuin teininä tai nuorena? No joo, se siihen aikaan siis töihin lähdettiin siis tosi nuorena. Silloin ei puhuttu lapsityövoimasta, niin varmaan joku 12-13-vuotiaana on ollut ekan kerran rakennuksia putsaamassa tiiliä. Mä olin erilaisissa rakennushommissa sitten kyllä. Tämä oli samainen vaari, joka järjesti mulle sitten niin kuin kesätöitä lautatarhalla, rakennuksilla kaikkien valumuottien ja tällaisten purkutyötä, erilaisia sekatöitä, maalaustyötä, välillä vähän vaativampaa, välillä sitten semmoista. Mutta että käytännössä olin ehkä ennen kuin rupesin opiskelemaan, niin olin vuosia jo ollut rakennuksilla erilaisissa tehtävissä. Siitä oli varmaan hyötyä. Ja mä oon kyllä sitten niin kuin vanhemmiten, mä oon ymmärtänyt niitä työntekijöitä aina. Mä oon antanut arvoa heidän tekemisilleen, että sitä kautta oon ymmärtänyt niitä ihmisiä, jotka toteuttaa sitä rakentamista, että sydän on ollut myös sillä puolella. Joo. Mä ajattelin, että olisi myös mielenkiintoista kuulla vähän sun lapsuudesta, että sä kasvoit Kalliossa, eikö niin? Että minkälainen paikka se oli siihen aikaan? Onko se vähän muuttunut tässä vuosien varrella? No sanotaan, että 65 vuotta sitten niin olihan se aika erilainen maailma, että me edetään siis niin kuin sodan jälkeistä aikaa ja siinä näkyy sitten niin kuin meidän veteraanit, jotka oli tullut sodasta ja se maailma oli sitten sitä alkoholia käytettiin aika runsaasti siellä ja erilaisia häiriöitä oli niin kuin. Ja sitten oli suuret ikäluokat, että meitä lapsia oli hirveät määrät. Meillä oli siellä Hämeentiellä, kun asuttiin, niin meitä oli tosi paljon niissä yhtiöissä. Oli lapsia. Ja sitten tietysti siitä seurasi, kun meistä tuli nuoria, niin seurasi kaikenlaista.
se oli vähän karua, sanotaan näin, että me keksittiin, se mitä keksittiin leikkien kanssa niin kuin hyviä asioita, sitten kun me oltiin nuorisoa, niin sitten me ei enää keksittykään niin hyviä asioita, että me keksittiin aika paljon niin kuin sellaisia asioita, mistä ei paljon viitti puhua. Niin. Joo, jos mennään siihen arkkitehdin työhön takaisin, niin millaista on ollut olla arkkitehti? No siis arkkitehdin työ on palveluammatti. Mulla kesti se asian ymmärtäminen vei vuosia. Ensimmäisenä ajattelin, että se on jonkinlaista tähteyttä, että minusta pitää tulla kuuluisa ja niin poispäin. Eihän se tietenkään poissuljettu se kuuluisuuskaan ole, mutta jotenkin niin kun ymmärtää toimivansa palveluammatissa, esimerkiksi sairaalasuunnittelussa pyrkii suunnittelemaan. Mä tein esimerkiksi tällaisia mammografia-osastoja, suunnittelin Suomeen aikanaan, joka oli siis niin kuin yhteiskunnallinen tilaus, eli kuvataan rintasyöpää ja tehdään joukkokuvauksia, mikä mun mielestä oli sit niin kuin erittäin tärkeä humaani näkökulma tehdä sitä työtä. Eli tunsi tekevänsä jotain mielekästä. Ja se mielekkyys, japanilaisethan puhuu ikikai-käsitteestä, niin se elämän mielekkyys tulee siinä tekemisessä. Jotenkin niin kuin kokee sen oman tekemisensä jollain tasolla hyödylliseksi. Niin, että se auttaa ihmisiä. Niin. No mulla oli sitten se voimakkain ehkä kokemus oli se, että mä suunnittelin tuonne Herajoelle semmoisen puukoulun. Tässä oli ensin semmoinen tausta, että he olivat päättäneet Riihimäen kaupungilla, että puretaan vanha koulu, joka oli upea Jugendrakennus, perinteinen koulurakennus. Joo. Se oli päätetty, että rakennetaan kokonaan uusi koulu. Ja mä vastustin sitä, tappelin sen puolesta, että vanha koulu jää. Ja siellä oli semmoinen kuin Veikko Sinisalo, tunnettu näyttelijä ja tämmöinen esiintyvä taiteilija, niin hän oli käynyt sitä koulua, hän tuli puolustaa kanssa sitä koulua. Joo. Lopulta koulu säästyi, sinne tuli alimmat luokat ja sitten suunniteltiin uusi puukoulu. Mutta se juttu oli se, että lopulta jouluna tuli, nyt on joulu täälläkin meillä, niin jouluna tuli koulusta varmaan 100 lapsilta 100 korttia. Aha, okay. Niin se on jäänyt sitten niinku mieleen, että palveluammatissa ollaan. Niin. Okei, aika mielenkiintoinen tarina, joo, että päädyitte sitten niinku remontoimaan sen vanha koulun ja sitten rakennettiin lisää. Niin. Eli uusi koulu oli sitten, siellä oli juhlasalit, jumpat ja tämmöiset näin ja pieni kirjasto. Niin. Ja sielläkin oli sellainen asia, että jäi semmoinen pieni tila, hyvin kapea tila semmoiselle käytävälle ja kouluhallituksessa ihmeteltiin, että mikäs tää on, niin mä sanoin, että se on sellainen, mihin pieni ihminen pystyy pujahtamaan, mihin opettaja ei pääse perässä. Ne katseli mua vähän niin kuin, että joo. Onko jäänyt mieleen jotain muita mielenkiintoisia rakennuksia ja kohteita, missä sä oot ollut mukana? Joo, kyllä varmaan niin kuin ehkä semmoisia merkittäviä on ollut sitten, kun mä oon siirtynyt tänne niin kuin tekemään arvorakennuksia, vanhoja historiallisia arvorakennuksia, muun muassa Ritarihuone ja sitten Suomalaisen kirjallisuuden seura, joka on ehkä mun mielestä se tärkein työ, mitä mä oon tehnyt. Eli suomalaisen kulttuurin niin kuin tavallaan se perustuskivi niin on ollut tämä kirjallisuuden seura. Suunnitteli sinne uuden kirjaston ja juhlasalin. Joo.
plus sitten saneerattiin kaikki toimistotilat ja rakennettiin hissi sinne ja näin poispäin. Joo, ne molemmat rakennukset on Kruunuhaassa. Ja ne on vierekkäin siinä. Ja oli kyllä tosi hyviä projekteja ja sellaisia niin kuin pääsi tutustumaan kirjallisuuteen ja kansanrunouteen ja kansanrunousarkisto restauroitiin siinä yhteydessä siellä ja pääsi tutustumaan sellaisiin, mihin normisti ei pääse tutustumaan, että ne on lupajan takana monet semmoiset teokset. Joo, sä teet vieläkin arkkitehdin töitä, eikö niin? Joo, mä teen nyt, meillä on täällä Fiskarsissa toiveessa, että me saataisiin puurakentamista tänne lisää, kohtuuhintaisia vuokra-asuntoja nuorille perheille ja sitten meillä on poikkitaiteellisuutta täällä kylässä, niin tämmöinen taiteilijaresidenssi, johon tulisi 3 taiteiden taloa erillisiä rakennuksia sekä niihin liittyvät ateljee-työtilat. Joo, eli miten tämä käytännössä toimii tämmöinen atelier tai työtila? No siinä on nyt sitten sillä, että me haetaan tähän sitten sponsoreita ja osallistujia, eli meille tulee sitten sana-, sävel- ja tanssitaiteen talo on yksi talo esimerkiksi ja sitten on tämä kuvataiteiden talo. Ja. Siihen tulee sitten kuvanveistoa ja kaikkia mitä nyt sitten grafiikkaa, valokuvausta hyvin monipuolisesti. Joo. Sanataiteen taloon, musiikkitaloon tulee sävellystyötä ja tanssia, balettia. Niin nämä on sitten residenssejä, joissa taiteilijat pystyy tekemään tätä luovaa työtä täällä Fiskarsissa. Ja sitten he pystyy, tässä tulee tämä vuorovaikutteisuus sitten, kun on eri taiteen alojen ihmisiä samassa paikassa. Niin, täällä asuu jonkin verran jo, tai aika paljon jo valmiiksi taiteilijoita. Niin täällä joo, nimenomaan. Niin tää on semmoinen, että meitä asuu täällä niin noin 150 taiteilijaa ja 600 ihmistä, niin se on 25%. Joo, on vähän tällaisia pipopäitä. Että, että joo, tää on kyllä mielenkiintoinen paikka. Me ollaan tehty pari videota, missä näytetään tätäkin taloa. Jos jotakuta kiinnostaa, niin voin laittaa linkkiä tuohon videon kuvaukseen. Sä oot kans matkustanut aika paljon, erityisesti Ranskassa. Joo, matkustaminen on ollut aina niin kuin aika lailla verissä ja mä olin aikanaan rautateillä töissä. Ja rautateillä oli sellainen ominaisuus siihen aikaan, vuosikymmeniä sitten saimme 1 lipun Eurooppaan per vuosi. Siihen sai perheenkin mukaan 4 lippua Pohjoismaihin. Tää niinku pisti sit niinku matkustaa joka vuosi aika lailla. Että se oli ehkä se, mikä sitten niinku oikeasti sitten innosti. Kaukomatkoja en ole tehnyt. Olen kyllä käynyt Etelä-Amerikassa ja Kiinassa. Kiinassa en ollut turistimatkalla, vaan sellaisella seudulla, jossa ei turisteja ole. Myös Afrikassa on käynyt sellaisilla paikoilla, mitkä ei ole ihan turisteille tarkoitettuja. Mutta Ranska on sitten ollut niinku sellainen niinku maa, johon on usein palattu ja jossa on usein käyty. Ja tästä täytyy heti sanoa, että Pariisi ei ole Ranska. Että Ranska on paljon muuta. Ranskassa on mahtavia vuoristoja, esimerkiksi Pyreneiden vuoristo, mahtava Atlantin rannikko, jossa on satoja kilometrejä luonnonhiekkarantoja. Ja ruoka, kulttuuri on upea ja ihmiset on kohteliaita ja huomioivat toisiaan. Mitä muita kivoja puolia Ranskassa on? No
Joo, se tapakulttuuri on mielenkiintoinen. Niin kuin sanoin jo, että se toisen ihmisen huomioiminen. Sitten on muotitietoisuutta. Siis niin kuin näin. Ja sitten taidetta meiltä löytyy siellä. Ranskassa on erittäin paljon taidetta. Ja me ollaan opittu nyt tässä tuntemaan myös ranskalaisia taiteilijoita aika paljon. Niin, heidän kanssaan sitten ollaan käyty keskusteluja niin kuin laajemminkin. Ja tämmöistä vähän filosofista pohdintaa niin kuin maailmasta ja missä mennään. Ja sille. Plus sitten maisemat, että meri on mulle tosi tärkeä, se Atlantti, niin se on eräänlainen persoona. Että se on niin semmoinen elävä ja koettava asia, se ääni ja tuoksu ja se voima. Siinä on niin kuin monta elementtiä, että se on kuin hienoa ja sitä niin kuin aina vähän niin kuin kaipaa sitä merta. Niin, siellä on vähän isommat aallotkin kuin täällä meidän meren rannoilla, kun tää on tämmönen sisämeri, tää Itämeri. Joo. Varmaan sen takia täällä on harvemmin isoja aaltoja. Joo, mutta jotenkin sanoisin niin kuin siitä matkustamisesta, että me löydetään tietysti Googlesta ja me löydetään sitä tietoa aina paljon kaikista asioista. Mutta semmoinen niin kuin ensinnäkin ihmisen aito kohtaaminen, se on niin kuin yksi asia. Ja sitten toinen asia, että jos sä ymmärrät jostain asiasta, sulla tulee joku semmoinen aha-elämys, että tästä siinä on kyse, tai näet jonkun asian ja oivallat sen itse ilman lukematta yhtään mitään. Niin se yksittäinen kokemus, se on niin kuin, voi olla 10 kertaa tärkeämpi kuin se opittu asia. Että me ei niin kuin, esimerkiksi kun me matkustetaan, me ei kovin paljon suunnitella. Et, pakko tietysti, jos on laivayhteys ja laiva lähtee tiettynä päivänä, niin silloin pitää olla satamassa, mutta sitten kaikki muu taas niin voi olla aika sillain vähän niin kuin seremoniprotokollääriä. Esimerkiksi viime kesän matka, niin mulla oli 2 tavoitetta. Riikassa käydä hattumuseossa, koska me ollaan hattuhulluja. Ne oli kiva nähdä erilaisia hattuja. Ja sitten toinen oli, kun oltiin eläintarhassa, niin olisin halunnut nähdä krokotiilin, mutta sitä en nähnyt. Mä en ole mikään krokotiilien ystävä, että olen tavannut kyllä niitä jonkun verran. Mutta olisi ollut mukava näyttää se, että minkälainen otus se on. Niin, me oltiin yhdessäkin siellä eläintarhassa. Mä luultavasti teen siitäkin videon jossain vaiheessa. Niin. Kuvasin siellä aika paljon. Sehän oli siis, meillä oli Bengalin tiikeri ja meillä oli siellä sarvikuonoa, meillä oli ihan fantastiset harmaakarhut ja kaikkea muuta, että se krokotiili kyllä sitten unohtui aika nopeasti vähdissä, että ei ollut mitään väliä sillä. Että. Joo, mikä sen eläintarhan nimi olikaan? Le Flech. Okay. Se oli kyllä laadukas.